päivää täältä. Maanantaipäivä. Siitähän on aikoja, kun on viimeis videota laiteltu linjalla. Eikö tässä? On ollut niin kiirettä töitä ja hetkistä tämä elämä, että ei ole yksinkertaisesti kerennyt laittamaan videota. Kyllähän siltä nyt aina viestiä on tullut, että onko hengissä ja näin ja blää blää blää, mutta kyllä kai sitä hengissä ollaan. Kun ei aina kerrikkiä, niin sitä ei kerrikkiä. Heikkaat sinä sen kummassa. Minäpäs näytän tuossa Kahtokkeepa tuommoisen tuo tutanskandokki tänne pihaan. Mikä helvetti on tämä? Onko se piisami? Tuollainen paksu häntä on, ei tuo rotta on. Minusta tuo on piisami. Kahtokke, hyi saatana. Tuommoisen kanto tänne, niin se on tuolta just. Minäpä näytän tuolta. Eikö ne piisamit just tuollaisessa paikassa oo? Tuolla mikä on tuolla rannassa. Vaan nyt piästään sinne tuonne. Minä tuosta zoomman. Tuolla rannassa on tuommoinen risukko, niin tuolla on tanskantokki myllänyt, niin tuoltako se on kaivannut tuo? Todennäköisesti on tuolta tuo elukan kaivannut. Perkele! Vittu, tuommoinen suussa tuli saatana. Musta nyt perkele koirani. Alas se elukka sitä suusta. Täällä on sitten näitä tahvoja pruunosavuotoita. Täällä on tehty vähän. Täällä on ollut vähän multamestarit vaahissa ja tahvosta on tullut nyt virallisesti niin halakomestari. Bruno on erikoistunut nyt noihin tuohin, niin mikäs päivä minä puita tähän kottikärillä toin, niin silmän vältti, niin puolet tuolla on pitkin pitäjiä niitä puita, niin halakomestari, minä nähdään missä, mihinkä niitä häviää, niin tuolla se hangissa makas ja söi niitä saatanan puita. Hei, helvetti, mitä koiria. Minä näkki rumiukko, katsokipa. Tosiaan niin on ollut lumihommia ja sitten välillähän se kävi ihan niin nollassa ja nehän on liukasta ja hiekotusta oli ja sitten alkoi roskia tulemaan essiin ja niitä on saanut kyllä vittu kutas poimia ja sitten tupakan tumppia. Kyllä se on noissa kaappajenkin eessä, niin tupakan tumppiveri niin on se vittu älytä. Se on niin vaikea laittaa sinne tuhakuppineen perkele. Ja semmoista ihan perusjuttuja tässä on ollut. Onko teillä tämmöistä lamppua? Tämä lampun kamera tuohon. Tästä vivusta niin tullaan tähän virta. Lamppu päälle. No palopalla. Mutta tästä kun sitten pyöritellään, niin tästä tullaan pelkästään virta tähän. Latto on niin kuin itse. Tuossa tämmönen summa. Pussikopsummeri. Tuolla haistat tän pimppi. Sitten tässä radio kanssa. Nyt loppu virta radiosta. Veivattanpa. Tästä ei pysty olemaan hymyilemättä, nyt kun lapset taas kuuntelee Fröbelin palikoiden biisiä. Tämmönen. Vittu mikä vehe.
haluaa radiotakin kuunnella yhden biisin päivästä, niin tästä vaan veivoo, niin ei mene pattereita, kun niin kauan kuin jaksaa veivota tuosta sitten, niin sen verran voipi radiota kuunnella. Semmonen vei. No se on näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.